Anni Roini, tervetuloa Pääty TV-haastatteluun. Sä pelasit tuossa 6 päivän sisään 3 U19 maaottelua. Tuntuuko se loissa? No, ei nyt mitenkään hirveän paljon. Tai siis niinku totta kai on väsynyt, mutta ei ole mitään kipuja. Joo, hyvä homma. Onnittelut kanssa ekasta liigamaalista, joka tuli hiljattain Maarianhaminassa. Millaiset fiilikset oli siitä? No, ihan kiva. Mä en hirveästi ikinä tämän maaleen. Yksi kauteen. Mikä oli fiilis, kun näit, että nyt tulee paikkoja? Uposi sen. Niin, mä näin, että tuli paikka, mutta en mä siitä uppoamista ollut. Ihan kiva, että meni kuitenkin siihen. Joo. Mennään heti vähän sun junnuvuosiin. Sä pelasit Malmikautanon perossa. Poko, maltsu, räppi. Ei uppoa. En hirveästi. Ehkä ihan sellaista musiikista. Joo. Ketkä oli sun merkittävimmät valmentajat junnuvuosien aikana? No kyllä mä haluaisin ehdottomasti mainita Juha Valla ja sitten Erkka V. Lehtola. Eiköhän ne ollut ne merkittävimmät valmentajat ihan niin koko urankin aikana. Mites treenaamisen määrä juniorina? Muistatko vielä kuinka paljon meni päivässä tai viikossa suurin piirtein? Niin, no aika paljon tuli pelailtua, en mä nyt sitä niin treenaamisena pitää. Paljon pelattiin, oli ihan kiva. Sä oot pelannut aika paljon laiturina kanssa, mutta nyt kuitenkin laita puolustajana. Kumpi on sun suosikkipaikka niin kuin pitkällä aikavälillä? Laita puolustaja. Et mä tykkään paljon enemmän pelaa siinä. Et se on ehkä mulle se parempi paikka ja omempi paikka ja sillä lailla. Niin kuin näistä maaleistakin tuli puhuttu, niin niille ei hirveästi tule juhlittu. Mun mielestä jos pelaisi laiturina, niin ehkä pitäisi niitä maaleikin tehdä jonkin verran. Mites sun pelilliset ja urheilulliset esikuvat? Ei mulla ole mitään sellaisia. Ei urheilullisia esikuvia. Ei mulla niinku tosissaan. Ei mulla kyllä varmaan ketään. Mitäs sun vahvuudet ja heikkoudet pelaajana omasta mielestä? Vahvuudet on varmaan aika lailla sellaisessa perustekemisessä. Mä oon kaikessa mun mielestä aina ihan perus hyvällä tasolla. Ja sit mä mun mielestä ehkä se on niinku suurin vahvuus, mitä mulla on ollut, että mä tykkään pelaa ja tykkään treenata. Ilman sitä ei tästä niinku hirveästi mitään tulisi. Heikkouksiin onhan niitä aina kaikilla kaiken näköistä. Ei mulla mun mielestä mitään sellaista niinku yhtä yli muiden. Tietenkin fysiikkaa aina voi kehittää monmaari jatkeen. Eikä se sieltä vielä tule. Gert Remmel toivoi tuossa urheilullinen pausassa, että pitäisi tulla niinku veemäinen pelaaja. Oletko saman linjalla? Niin. No. Aha, siinä pointtissakin. En mä niinku sit, mutta ehkä niinku veemäinen pelaaja kentällä tai kentän ulkopuolella, niin niissä ei ole mun mielestä niinku mitään tekemistä keskenään. Tää kausi on mennyt sulle tosi hyvin, niin onks millaiset tavoitteet ulkomaille siirtymisen suhteen? Et sun agenttifirmahan on Orsasport, joka kautta on lähtenyt pelaajia etenkin Pohjoismaihin, niin onks minkä takia juuri Orsasport? No, en mä siitä Orsasportista tiedä, mutta mä niinku Villen kautta teen hommia. Joo. Sen takia Ville, että mä koen, että se on paras agentti mulle. Ja mä sitä kautta niinku, se tarjoaa mulle parhaat mahdollisuudet mun uran kannalta. Joo. Monille taas tulla vähän yllätyksenä, että sä nousit tällä kaudella pelaamaan näin paljon avauskokoonpanossa. Oliko sulla itsellä millaiset odotukset tänne kauden alkuun? No, mä olin niinku hajalla periaatteessa koko viime kauden, enemmän tai vähemmän. Et ennen kautta niin en mä sinänsä mitään niinku sellaista tavoitet, mitä muut kuin ehkä konkreettisia oli se, että pysyisi kunnossa. Pääsi pelaa, nauttia taas tästä fudiksesta. Ja, niinku niin. Ja kyllä mä sen tiesin, että jos mä niinku pysyn kunnossa jonkin aikaa ja että pää kohdalla, niin kyllä mä osaan pelata. Ja kyllä mä niin pystyn pelaamaan tässä jengissä. Ja
saada peliaikaa. Ja tietenkin, mikä on ikävää ja sinänsä niin kuin ollut tosi huono kausi, niin kuin, että on ollut paljon meidän loukkaantumisia. Ja sitä kautta, mutta sitä kautta ne omatkin paikat on tullut, päässyt pelaamaan. Ja mikä nyt toisaalta, aina kun ajattelee nuori mies hirveästi itteessä, niin ihan kiva, että päässyt pelaamaan. Joo. Mitäs koulunkäynti? Maittaako vai onko jäänyt kesken? On lukios vielä ja ihan maittaa ja tykkään käydä siellä minkä kerkeen, mutta en mä siitä sillä lailla hirveästi niin kuin stressiä ota, mutta pidän, meillä on kiva lukio. Ja Märskyssä vai? Ei, mä oon Pohjois-Aakassa. Joo. Tietysti toi perinteinen, onko läksyt tehty? Niin, vahan ne läksyt. Keskustelupalsta on puhuttu paljon sun sortseista ja syndeistä, niin onko se lyhyemmät kuin muilla? Ai sortsit? Joo. No ei, ihan perus, olisiko ämmä. Oma ämmä on aika pieni jätkä. Ja syndit, nehän on ihan valtavan kokoiset. En mä tiedä mistä. Vahan ne aina saattaa valua ja sitä emmä sitä. Mä en käy sukkateippiä, niin se varmaan johtuu siitä. Mutta ei ne mitenkään pienet ne syndit on. Että on ne ihan hyvän kokoiset. On siellä jätkillä paljon pienempiäkin syndit. Joo, nyt tuli keskustelupalstalle tämäkin asia selväksi. Ei tarvitse spekuloida enää. Sä olit Edarin mukana viime vuonna ja siitä joukkueessa lähti kapteeni Tainio ja monta muuta aika johtajapersoonaa, niin kuin Douglas ja Väyrynen ja Miklu ja tämän kauden jengistä lähtee Mako kauden jälkeeksi. Niin miten tämmöiset asiat näkyy tai voi näkyä joukkueessa ja miten tärkeät tällaiset pelaajat on? Totta kai se näkyy, että kun on vaihtuvuutta ja hirveästi lähtee jätkiä. Että onhan meillä nyt sit meidän tämänkin kauden kapteenistosta lähtenyt kavereita. Että tietenkin se vaikuttaa, ja sillain, mutta on tullut uutta jätkää tilalle ja pitää mahdollisimman nopea vaan yrittää hitsautua yhteen, että ei siinä sen kummin. Sä oot pelannut tällä kaudella aika paljon laitapakkina. Kuka on ollut vaikea laituri, jota vastaan pelannut? Vaikea laituri. Onhan siellä ollut vaikeita. Ehkä vaikein on ollut kuitenkin. Se oli Mifkissä, oliko se Spam silloin siihen kasvulissa. Se oli ihan hyvä jätkä. Ehkä se oli vaikea. Joo. Mitäs Veemäisen vastustajajoukkue ja pelaaja? Vastustajajoukkue. Veemäisen on varmaan, olisiko HIFK, kun me ei niitä tällä kaudella sit voitettu ollenkaan. Ja kuitenkin olisi mun mielestä meidän materiaalille muutenkin, ollaan paljon parempi alkapuolajoukkue, niin olisi pitänyt voittaa ehdottomasti niin kuin vähintään kerran, mun mielestä useamminkin. Ei siitä kysymystäkään. Ja sitten ehkä VM:n pelaaja varmaan Petteri Forsse. Sillä kyllä suu käy. Jalat ei niin hirveästi, mutta suu käy koko peli. Kautta on jäljellä 2 peliä ja maiksattu vielä mestaruuteen, mutta ei ole omissa käsissä. Tuntuuko, että nyt on vähän pienemmät paineet kuin aiemmin tämän vuoden aikana? Niin, no noista paineista en mä, ehkä totta kai silloin kun meni huonosti, niin paineet kasvaa ja voisi näinkin olettaa, mutta ehkä silloin oli niinku sellainen enemmänkin mun mielestä sellainen negatiivinen kierre. Ja totta kai oli paineet, en mä sitä, mutta sellainen, että oli niinku, totta kai kun hävii, se ei ole kiva. Aina halutaan voittaa. Ehkä se oli vähän sellaista. Nyt sanoisin, että ne paineet niin kuin nyt olisi pienemmät. Että tietenkin meidän tavoite on vieläkin voittaa se mestaruus, vaikka se ei ole missä käsissä. Et nyt on vaan vähän parempi hetki menossa. Ollaan kuitenkin saatu muutama voitto vieraissa, mikä on ollut meille vaikeaa. Ja antaa uskoa tähän viimeisen 2 peliin, että pystyttäisiin hoitamaan näin.
muutama sun pelikaveri pyysi meitä kysymään, että mitä sä teit uuden vuoden aattona 2013? No, mitä mä olis silloin 15-16? Mitä nyt 15-16 vuotiaat tekee uuden vuoden aattona? Siitä vaan jokainen päällä. Ja toinen kysymys, jota pyrittiin kysyä, että mitä sä teit Hesakapin finaalissa 2007? 2007. Mä en ole ihan varma. Se on varmaan se ensimmäinen finaali sitten. Mä uskon, että kukaan haluaa kysyä siitä finaalista, mikä me sitten voitettiin. Se olisi vähän tylsää. Varmaan hävittiin me Futural 3-1. 4-1 tuolla kentällä. Ei siinä kummempi. Se oli Futuraali meillä aina. Paha joukkue pienellä kentällä. Niillä oli muutama ihan hyvä kaveri, jotka pelaat Venttes nyt. Joo. Jensenit. Toihan oli tosiaan Lassasin kysymys. Niin okei. Okay. Olisiko sehän pelannut sitten silloin sen muutoksen? Niin, no tais sekin siellä huida. En mä sitä muista. Jes, hei, kiitos haastattelusta ja tsemppiä viikon peleihin. Jes, kiitos paljon. Jes, kiitos.